Kyllä. Menkää sinne. Seuraava kappale on myös siltä levyltä, Pantoma. Kiitoksia. Muistaakseni se oli ikään kuin ruotsalaista, vai eikö minkäs? Semmoinen bändi kuin Pantoms, joskus ammuen. Englantilainen, joo. En mietiä mitä. Jätkä humppaa suomalainen. Suomalaisesta iskelmästä tiedän hivenen enen. Mä vaan soitan. Tässä kun tätä kitaraa laittelee vireeseen, niin saanko esitellä duo Jari Lapakko Quintet esittää jatsia aasta hivenen aikaa. Yhka ja yhka kone. Aplodit, duo Jari Lapakko Quintet. Seuraavaksi, se oli semmoinen hassu välinumero. Seuraavaksi otetaan taas rautalankaa kappale nimeltä Ikävä Lonely Nights, Usko Kemppiä. Thank you.
Kiitoksia. Seuraavaksi tulee Donau, eli häämuistojen Twist. Jykevä on rakkaus. Seuraava kappale. Thank you.
Kiitoksia oikein paljon. Seuraavan kappaleen nimi on sitten Tähti kaukainen. Sitten Tuuli viedä saa. Vanhaa Paul Ankkaa, Crying in the Wind. Thank you.
Kiitoksia, kiitoksia oikein paljon.
Nowhere. Yeah.
Kiitos tekemiseen. Seuraava. Soundit oli niin sanotusti kohillaan. Annetaan siitä aplodit. Paitsi bändille myöskin tämä Rantalankaan äänestä vastaavalle porukalle. Beat Sound, Timo Ojala, iso mies tuolla käsi pystyssä, aplodit hänelle. Täällä on Tuntti ja Kimmo, pitää huoleen siitä, että lavallakin kaikki äijät on. Oho, oikeaan aika oikeaan paikkaan ja pitävät huolen siitä, että mikään ei kaadu eikä mene rikki. Niin kuin meinas mennä, Tumpi on myöskin meidän jalkapallon MM-kisastudiomme isäntä. Hän pitää huolen siitä, että pysytään ajan tasalla, mikä siellä on tilanne sitten, kun pelin tilalla jatkuu. Meillä on täällä tärkeämpää tekemistä, me kuuntelemme Rautalankaa ja viihdymme täällä taarasti hienossa miljöössä. Ja taas vähän taukojumppaa, käykää ylhäällä tai alhaalla täyttämässä tai tyhjentämässä, miltä tuntuu ja hetken kuluttua jatketaan.